Tervetuloa hyvät katsojat tänne Haapamäki Racingin videoblogin pariin. Minun nimeni on Veiska. Olen täällä Moksun Pajan edustalla tutustumassa siihen, miten Haapamäki Racingiläiset valmistautumat ensi viikonloppuna ajettavaan Mikkelin SM-osakilpailuun. Viime jaksossa lupailimme tunnelmia Huittisiin suunnitellun harjoituserikoiskokeen tunnelmista, jossa Henkan oli tarkoitus päästä testaamaan autoa. Huonojen keliolosuhteiden vuoksi tuo harjoituserikoiskoe kuitenkin jouduttiin perumaan ja näin ollen autoa ei päästy siellä sitten testaamaan. No, Henkka pääsi kuitenkin viime viikonloppuna kokeilemaan autoa täällä kotikulmilla ja niinpä sitten testiäkin on päästy sen verran tekemään. Ja siinä näyttääkin, että autoa ollaan nyt ajamassa tuonne kuljetuskärryn kyytiin. Kysytäänpäs tuolta huollon edustajilta hieman, että mitkä ovat heidän mietteensä tänään. No niin, päämutterin vääntäjä, miltäs täällä vaikuttaa? Onko auto nyt kunnossa ensi viikonlopun koitosta varten? No pelätään pahinta ja toivotaan parasta, mutta kaikkemme on yritetty, että toivotaan, että tulisi kaikki pultit kiinni. No miltäs se Henkan meno näytti siellä viime viikonloppuna, kun olitte autoa testaamassa? No kyllä, siinä ei mitään murheita ainakaan ollut ja kuski oli tyytyväinen vaunuun, niin ei kai paremmin voi olla. No niin, hyvä. Hyvä, että kaikki ovat tyytyväisiä. No niin, sinnehän se auto näytti sujahtavan kuin kasetti koteloonsa. Siinähän se Henkka onkin. Kysytäänpä nyt vähän Henkan tunnelmia. Mitenkäs sitä nyt on sitten valmistauduttu tulevan viikonlopun SM-osakilpailuun? Onko auto nyt kunnossa? Kyllä se pitäisi kunnossa olla, että käytiin taas ajamassa pienet testit taas, mutta 30 kilometriä ajettiin, se oli hyväksi havaittu määrä ennen tunturiakin, niin kyllä kaikki nyt pitäisi olla kunnossa. Kyllä vain, kyllä vain. No mitenkäs miehien valmistautuminen kilpailuun on edennyt? Onko ollut harjoittelua ja muuta vastaavaa? No kyllä me Lummaan kanssa katsottiin kaikki tunturin inkaarit läpi ja siellähän oli vieraileva kartanlukija Hirvijärven Lasseni ja muutettiin aika lailla niin kuin nuotitustyyliä sinne kisaan ja nyt Lummaan kanssa opeteltiin niitä ja hyvin Juhanne sisäisesti. Nyt viikonloppuna ajettiin sillä uudella tyylillä myöskin, että kyllä ihan luottavaisin mielin kumpikin ollaan ja odotetaan kilpailua kovasti. Että. Selvä, kiitoksia. Ensi kerran me sitten varmaan tapaammekin tuolla Mikkelin SM-osakilpailun kiivaissa rallitunnelmissa. Mutta tässä olikin varmaan tärkeimmät tällä kertaa. Minä lähdenkin tästä nyt tuonne Pelttarille autokaupoille ja siitä sitten kotiin ja normaalit setit ja vokit ja näin. Täällä Veiska ja Moksun Paja.